Hyvää päivää. No, siinä on sitten tullut tuollaisetkin pihtejä. Sehän onkin Catch and Release nimellä, niin tämä on ketevät pihit, pitkävartiset. Pitkävartiset otat vaan nuija. Napsit ja siinä on tullut pilikkikeloja, papoja. Ja sitten no tosiaan on pihit tullut tuossa viikonloppu aikana jossain vaiheessa sitten netti. Ne ei itse ole vielä laitettu. Blackstoneen tosiaan 306, 206 on jäljellä vielä. Samoin kolreaita. Blackstoneen kelossahan on tullut siinä on 5 vuoden takkuu. Että ne on kestäviä keloja. Tässä on sitten uusikin se kalastussetti, minkä minä olen tehnyt tuonne nettiin tuossa myytäväs, niin se on Apu Venturi vapaa on tässä. Se on 5,20 grammaa. Ja Mikadon Lavidaa 206. Sekin on ihan hyvän tuntunen kela. Hintalaatu suhteellisen hyvä. Siihen tullut Mikadon Octapride 0,14. Millinen siima. 10,15 kiloa vetoluijuus. Ja sillä vetelee kuhat, ahvenet. Kuhalla ja ahvenelle on tämä. Siellä tullut näitä pieniä ensin. Kaikki on valmis koukutettu. 5,5 senti. Siinä on ahvenelle testattuja toimivia värejä. Ja kuhalle. Semmoset jikit ja tosiaan vapaa ja kelaa ja siima valmis puolattuna. Semmonen setti on nyt laitettu sinne myyntiin ja niitä on muutama kappale tarjolla. Ja sitten laitetaan laitamme viikon lopuus, eli tuonne sunnuntaihin asti varmaan, niin koodilla pottukoira, niin 30 euron tilauksi, niin ilmaiset toimituskulut koko viikonlopun vuoksi sitten. Koodilla pottukoira muistaa, niin vähintään 30 euroa kun tilas, niin aina sopia. Sieltähän tosiaan löytyy nyt erilaisia jikisettejä. Tää pinturisettiä tosiaan, haaven pinturisettiä, niin niihin tullaan tosiaan aina mukana sitten niin rapaalle tuollaiset kalastuslasit. Mutta katselkaa sieltä netissä ja huomenna on kalastuspäivä mulla. Mä lähden kalalle heti aamusta ja koko päivä on kalassa ja katsotaan mitä jos sillä saataisiin jakso aika. Ja mulla on muitakin tuossa uusia juttuja mitä minä testailen sitten järvelle. Mutta ei tässä tämän kummoisemmin kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.